Hyvää päivää. Häräytettiinpä ajella tuosta Paljahailta tänne saanalle, Kuopion saanalle. Ja on niin kalta kilikuva tuossa 9 astetta lämmintä ja tuota, vettä sattaa 3 sekunnin välein, niin tuulee on helvetisti. Niin ajeltiin tänne ja parattiin saunat ja täällä on siis käsittämättömän rauhallista. Jos muutama ihminen koko kylpylässä tällä hetkellä ja tuota, Pimppa ja Heidi ja Sisu on olifantilla tuossa ja me ajeltiin katkella. Ja tuota, vietellään täällä saanalla sitten tätä iltaa. Eli täällä on ihan mukavat fasiliteetit, tuossa on tuota, koreatallas. Ja tuota, täällä ulkopuolella on tuossa tommoset pienet lämpimät lillumisaltaat. Ja tuota, vitun kylmä on täällä tuulikkaa. Tuolla on älyttömän hyvä savusauna tuossa. Sitten pääsee suoraan Kallaveteen ja tuossa on sitten tommonen Infinity. Miksi tuota nyt sanotaan sitä oikein? Se on tommonen reuna tuon. Tämmönen. Ja sitten tässä on ihan basic sauna on tässä. Tässä toisella puolella tässä on jotain tämmösiä erikoissuihkuja. Tänne saa semmosia hauskoja. Kyllä, sieltä tuli Timppa ja Sisu sauna ja saunasta. Katsotaan vielä. Tässä on tämmönen aika mainio. Joo. Makee maisema. Huuruunkin meni kyllä nyt sitten ihan kivasti, mutta semmonen. Täällä on mukava chillailla. Pari tuntia saa ja maksoi 16 euroa. Sporttipassilla saa maksettu työnantajan piikkiin tää hommana. Kiva paikka. Oikein mukava päivänjatkoa sinne vaan teille.